Thank you.
Siihenhän oli se jätsy sieltä aikaisempaa työtä, missä oli tämä. Onko näin jotain niin kuin aikaa, että kun paljon se vie, että sinulla kestää tavallaan se uppo, että se uppo tulee, että sinä pääset sitä sen vuoden läpi ja sinä pääset johonkin sinne tiettyyn pisteeseen. Onko se tutkittu myös, että onko se jotenkin niin, että kun palaat jonkin sama peli uudelleen ja uudelleen, niin sinä pääset nopeammin sinne kenttiin ja sitten jotain.
Oliko tässä tutkimuksessa mitä se oli tehty?
viittasiko toi niinku jotenkin sillä, että jos tavallaan kahta eri tyyppistä mahdollisesti uppoutumiseen? Niin. Niin kuin nimenomaan persona. Niin. Viittasiko toi nyt siihen, että jos tavallaan kaksi eri tyyppistä niinku uppoutumista, että okei, avoimuus voi olla tavallaan lisäävä tekijä siihen ajan, mutta sitten neurotyys tai ekstraversio, niin ne niinku tavallaan on erilliset tekijät niinku eri persoonallisuustyypeissä. Että tuosta vähän sellaisia käsityksiä, että voisi olla niin kuin kahdenlaisia periaatteessa uppoutuja. Niitä, jotka oikeasti kiinnostuu siitä aiheesta ja uppoutuu sen kiinnostuksen mukana siihen niin kuin mediaan. Sitten taas ne, jotka tunne vie sen siihen uppoutumiseen mukaan. Että jos siellä on joku tunne, mihin ne voi samaistua, niin sitten ne niin kuin uppoutuu sen mukaan. Että periaatteessa se toimii kumpaankin suuntaan. Joo, että selvästä, ne on kaikki jatkumia noin persoonallisuuspiirteet. Ei ne ole niin kuin, että on joko neuroottinen tai ei-neuroottinen, vaan se jatkuu. Ja niin, tai on jännä, että ne on neuroottisuuspiirteet. Näin nyt heidän mukaan sitä. Se, että sä et muista näitä tutkimusta, että et muista edes mikä otos siinä oli. Ja erilaiset tunnetiloja varmaan käy läpi itse siinä nopeassa ajassa, joo. Ilo, suru,
Joo, paljon tunteita. Joo. Aikaisemmin mainittuna se, että niillä se oma tiedostus omasta itsestä alkaa vähentyä, että ne ilmeilee sillä tavalla, millä ne ei ilmeilisi muille ihmisille. Joo, joo. Tosi moni häyvässä teki kuullaan tai kielellään siinä jotain, että ei saa tai mä en tiedä, miksi ne ilmeilee monelle. Joo, joo. Joo, tämä on vielä sieltä. Joo, siinä on just ollut sen, että ne jotenkin tuntuu jotenkin niin kuin yritti liikkua sen hahmon, niin kuin joo. Katso kulmia taakse. Joo.